23. elokuuta 25 Hämeen sillalla. Tässä on tämmöinen tilaisuus tässä Ukrainan itsenäisyyspäivänä Hämeen sillalla. Katsotaan, Ukrainan talolle oli vähän vaikeaa mennä, kun siellä oli Tullintorin alueella semmoiset rakennustyömaat, että aitaa siellä ja täällä, enkä sitten lähtenyt peruuttaan takaisin rautatieasemaan edustalta mäkeä ylös. Hop! Tämmöistä tapahtuu, kun pyörät kaatuu. Ei sen kuitenkaan mitään sen kummempia laukauksia. Jatketaan taivalta. Slava Ukraini, Slava Finlandia, ryssä helvettiin, Suomen ja Ukraina, etc. Saksan, Japanin alueilta.